Hei, tässä on lyhyt videotapahtuma suunnittelijasta, sisustajat, pitopalvelusta ja tarjoilijasta. Hoidan jokaisen yksityiskohdan. Paikan välinän, budjetin hallinnan, ruokatarjoilun sekä paikan päällä koristelun ja pöytäkatauksen, jota konferenssit, haat, syntymäpäivät, vuosipäivät tai yritystapahtuman voidaan järjestää saumattomina. Roolin kuuluu asiakkaan vision muuttaminen viimeistellä yksi todellisuudeksi budjetin puitteissa samalla kun hallitsen riskejä ja ratkaisen ongelmia reaaliajassa. Yhdenvastuut ja taidot ovat tärkeitä. Minun on varmistettava logistiikan hallinta, pitopalvelun, AV-tuotannon, kuljetuksen ja paikan järjestelyn koordinointi. Hyvän viestinnän ylläpitäminen on välttämätöntä. Asiakkaiden tapaaminen tavoitteiden määrittelemiseksi ja sopimusten neuvotteleminen toimittajien kanssa, jos paikalla on viihdyttäjä, juontaja tai muusikoita. On myös harkittava varajärjestelyjen suunnittelua ja kehittämistä toimittajien tai viihdyttäjien isäntien poisjäännin sään tai laiteviikkojen varalta ja toteutuspaikan päällä. Tapahtuman päivähallinta ja aikataulun sujuvan etenemisen varmistaminen ilman ongelmia on todella tärkeää. Varmista keskeiset painopistealueet, olipa kyseessä konferenssit, kokoukset, tuotelanseeraukset ja messut tai häät, galat ja yksityistilaisuudet. Tapahtumien hallinnan 6 säätä. Ensimmäinen. Konsepti, tarkoituksen ja vision määrittely. Toinen. Koordinointi, logistiikan suunnittelu. Kolmas. Hallinta, budjetin ja paikan päällä tehtävien asioiden hallinta. Neljäs. Huippu, varsinaisen tapahtuman toteuttaminen. Viides. Päätös, tapahtuman jälkeinen arviointi ja loppumaksut. 6. Siivous, tärkeää siivota ja siisti paikka ennen lähtöä. Kuinka menestyä? Rakenna portfolio. Esittele aiempia tapahtumia asiakkaiden houkuttelemiseksi. Verkosto. Luo vahvoja suhteita toimittajiin, viihdyttäjä, muusikoiden. Koulutus ja kokemus. Vaikka matkailu tai liiketalouden tutkinto auta. Käytännön kokemusharjoittelupaikojen tai assistenttitehtävien kautta on erittäin arvokasta. Ole supi utamikyinen. Pysy ajan tasalla alan trendeistä ja teknologiasta. Tama ammatti vaatii
vahva organisointikykyä, kommunikointikykyä ja kykyä pysyä rauhallisena paineen alla.